Mun täytyy hetki muistella tätä biisiä. Mä en oo soittanut tätä vähän aikaa. Kokeillaan. Kesä alkoi olla lopulla, kissan pennut täytyi hukuttaa. Ahti säkkiin sulloi pentuen, otti mut kaverikseen. Sanottu ei sanakaan. Hiljaa aloin soutamaan. Ahti ajoi ammatikseen, mua kutsui pikku kisällikseen. Nyt siinä istui murheissaan, tahtonut ei tappaa kissojaan. Ja järvi oli hiljainen. Syysi mustaa vesisen. Mutta silloin oli kissan päivät, silloin kissat henki jäivät. Ei ollut meistä tappajiksi.